Okei, jatketaan nyt edellisestä tehtävästä, missä me jäätiin tilanteeseen, että oltiin saatu 70 tai myöhemmin syntyneet pelaajat tulostettua, mutta tehtävähän edellytti edelleen, että niiden piti pelata pelipaikalla center tai shoot guard. Tätähän me ei vielä ole käsitelty. Ja nyt kun tsekattiin sitä pelaajataulun sisältöä, niin tältähän me havaittiin, että täällä oli tämmöinen pelipaikka viiteavain, joka viittasi varmaankin pelipaikkataulun perusavaimeen pelipaikka, ja tällä pelipaikkataulun nimisarakkeessahan olisi tuollainen niin ihmiselle sopiva pelipaikan nimi, eli siellä lukee point guardia ja shoot guardia ja niin edespäin. Jotta me voidaan varmistua tästä, että tämä on oikea paikka, niin tsekataan vielä tuolta create tableista, että varmasti ollaan oikeassa sarakkeessa. Eli nyt meillä on pelipaikkataulu täällä, ja siinä ei ole minkäänlaista viiteavainta, mutta sen sijaan pelaajataulussa on viiteavain pelipaikka, joka viittaa nyt siis pelipaikkataulun pelipaikkasarakkeeseen. Siis eli pelaajataulun pelipaikka viittaa pelipaikkataulun pelipaikkaan. Ja nyt huomataan vielä, että tämä pelipaikkasarake täällä on määritelty määreillä not null, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että jokaisella pelaajalla täytyy olla pelipaikka, jolloin sisäliitos, joka siis edellyttää, että kummassakin taulussa on vastinpari, toimii aivan riittävästi tässä, niin meidän ei tarvitse nyt huolehtia sisä- ja ulkoliitoksesta. Sisäliitos on aivan riittävä. Eli nyt me tarvitaan siis pelipaikkataulusta tietoa, joten kirjoitetaan tänne inner join pelipaikka. Ja on sanan jälkeen tuli liitosehto, mikä me selvitettiin äsken. Eli pelaaja.pelipaikka on yhtä kuin pelipaikka.pelipaikka. Noin. Ja nyt jos me ajetaan tämä kysely, niin huomataan, että tänne tuli kaksi saraketta lisää. Eli nyt se pelipaikkataulun kaksi saraketta liitettiin tähän tulosjoukkoon, koska meillähän täällä on tähti, niin kaikki sarakkeet palautetaan. Ja huomaatte, että täällä nyt on pelipaikka. Ensimmäinen pelipaikka on siis pelaajataulun viiteavain, ja tämä toinen on sen pelipaikkataulun perusavain. Ne on samoja totta kai, kun tuolla liitosehtona on yhtä suuruus. Ja nythän meidän tarvitsee enää tehdä sellainen toimenpide, että me valitaan ainoastaan ne pelaajat, joiden pelipaikka on center tai shoot guard, eli tämä nimi kenttä täytyy olla arvossa center tai shoot guard, jotta otetaan toi mukaan, toi kyseinen rivi. Eli lisätään tänne and ja nimi. Ja nyt kun meillä on kaksi, mitä me tutkitaan, niin joko käytetään vertailua, nimi on yhtä kuin center or nimi on yhtä kuin shoot guard, tai sitten tässä parempi on käyttää in predikaatti, eli nimi in center, ja toisena vaihtoehtonahan oli shoot guard. Jep. Sitten tehdään kyselyä, tsekataan, niin huomataan, että sieltä tulee kolme kaveria. Ville Virtanen on shoot guardi, ja Ville Virtanen, toinen Ville Virtanen siis on sentteri, ja Vilho Viinikainen on sentteri. Ja nythän me pyydettiin tässä tehtävässä pyydettiin etu- ja sukunimi ja pelipaikan nimi tänne varsinaiseen tulosjoukkoon, niin nyt korvataan tuo tähti, etunimi, pilkku, sukunimi, pilkku, pelipaikan nimi, joka on nyt siis nimikenttä. Ja nyt koska tuolla nimi sarakkeella, sehän on oikeastaan pelipaikan nimi, niin tähän varmaan kannattaisi nimetä uudestaan, eli laittaa sen nimeksi pelipaikka, ja sehän onnistuu tuolla S-sanalla tuo uudelleen, kentän uudelleen nimeäminen. Katsotaan, mitä tämä palauttaa nyt. Nyt sillä on etunimi ja sukunimi ja pelipaikka, ja homma on ihan kunnossa. Tässä jos me kirjoitellaan paljon, että meillä on paljon tauluja ja tehdään paljon liitoksia, niin joudutaan aika paljon toistamaan näiden taulujen nimiä, niin on aika fiksuakin oikeastaan näitä nimeitä uudelleen, niin sehän onnistuu ihan silleen, että sen taulun, ensimmäisen taulun tai taulun nimen jälkeen, niin me laitetaan se alias sille, eli tässä pelaaja P tarkoittaisi, että tässä kyselyssä tämä pelaajataulu tunnistetaan nimellä P. Voitaisiin käyttää myös S-sanaa siinä, jos haluttaisiin, mutta sitä ei niin kuin tarvita. Eli pelaaja on tästä lähtien tässä kyselyssä P, ja pelipaikka on tässä kyselyssä PP. Ja silloin tänne voitaisiin, no ehtokin kirjoittaa lyhyemmin, P.pelipaikka on yhtä kuin P.pelipaikka.
Ja sitten on huomattava myös se, että jos me nyt sitä pelipaikkaa myös jostain syystä tänne kyselyssä otettaisiin mukaan tänne niin kuin attribuuttilistaan, niin tostahan tulee virheilmoitus, niin kuin huomaatte. Column pelipaikka in field list is ambiguous, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että nyt kun pelipaikka sarake löytyy sekä pelaajataulusta että pelipaikkataulusta, niin tämä kysely ei tiedä, että kumpaa pelipaikkaa nyt tarkoitetaan. Eli meidän pitäisi niin sanotusti kvalifoida tämä, eli määrittää siihen kummasta taulusta oleva pelipaikkakenttä. Siinä nyt näytetään, eli laitetaan vaikka p.pelipaikka, eli, tai itse asiassa kannattaisi ehkä olla, no joo, se on nyt mitään väliä oikeasti, p.pelipaikka, niin se kertoo nyt, että se on pelipaikkataulun pelipaikkakenttä, mikä pitää näyttää. Mutta tähän ei oikeasti tässä kyselyssä tarvittu. Eli tämä meidän lopullinen kysely oli siis tollainen.